Päivää! Sano päivää sille. Päivää sille. Teillä on kuulemma täällä sellainen synnytysvalmennus, paketti, tarjous, jutska, että jos tulee niin kuin raskaana oleva nainen, niin kuin mä, B tarkoittaa baby, ja silloin on mukana mies niin kuin sä, niin se mies pääsee niin kuin ilmaiseksi katsomaan sitä esitystä. Pitääkö tämmönen? Siellä olisi ollut lukon peli tänään. On hiljaa. Niin pitääkö tämmönen paikkansa? Hei Heikki ja Timo, te olette henkilökunta, te pääsette muutenkin ilmaiseksi. Ai joo. Mitä se sen minä tiedän, mikä sinä olet? Isyyspakkaus Rauman kaupungin teatterissa. Liput ja lisätietoa raumanteatteri.fi.